Suomen ja Ruotsin välisen puolustusyhteistyön lisäksi meillä on pohjoinen puolustusulottuvuus. Se on mielenkiintoinen yhtälö, koska siinä on toisaalta NATO-maita, toisaalta EU-maita, toisaalta niitä, jotka eivät kuulu EU-hun, toisaalta niitä, jotka eivät kuulu NATOon. Mutta näitä maita kuitenkin yhdistää se, että ne ovat kaikki hyvinvointiyhteiskuntia, ne ovat myöskin kaikki korkeasti koulutettuja yhteiskuntia, ne ovat myöskin monessa mielessä hyvin vakaalla arvopohjalla ja yhteisellä arvopohjalla olevia yhteiskuntia. Niissä kaikissa naisten osallistuminen yhteiskuntaan on korkealla tasolla. Ja siinä mielessä se on suuri etuoikeus saada olla mukana kehittämässä yhteistä puolustusyhteistyötä, mutta samalla se on myöskin mahdollisuus kehittää muuta yhteistyötä, joka tulee silloin luontevasti. Ja tällä tarkoitan ehkä ennen kaikkea myöskin poliittista yhteistyötä, akateemisen ja tiedonvaihdon lisäksi. Ja siinä meillä on tietynlainen ulottuvuus, joka on maailmassakin ainutlaatuinen. Se on ainutlaatuinen rypäs ja sitä meidän kannattaa kehittää. Jos me ajatellaan, että mistä Suomi on lähtenyt, alle 100-vuotinen itsenäisyys ja siitä sotavuosien jälkisestä toipumisesta, niin ei ole lainkaan itsestäänselvyys, että tänä päivänä Suomi voi lukea itsensä mukaan tällaiseen yhteistyöhön. Ja siitä me voidaan mun mielestä olla valtavan kiitollisia, mutta myöskin vähän ylpeitä, että Suomi lukeutuu mukaan tällaiseen pöytään.